Lääkeinteraktiot ja haitat tietokanta löytyy Terveysportin etusivulta. Se on kaksiosainen tietokanta, jonka InkSBase sisältää tiedon lääkkeiden yhteisvaikutuksista ja RiskBase yleisimmistä lääkkeiden haittavaikutuksista. InkSBase kattaa suuren määrän lääkeyhteisvaikutuksia. RiskBase sisältää tietoa 9 keskeisistä haittavaikutuksista, jotka ilmaistaan haittakuorman muodossa. Näiden kahden osan tuottama informaatio näytetään yhtä aikaa omissa kentissään. InkSbasen lääkeinteraktiotieto on ryhmitelty seuraavasti. Yhteisvaikutuksen seuraamuksen kuvaus, suositusohjeita yhteisvaikutuksen välttämiseksi, interaktion mekanismin kuvaus, lyhyt referaattiseloste ja kirjallisuusviitteet. Interaktiot ovat lääkeainekohtaisia ja myös lääkemuodon ja antotavan vaikutus on huomioitu. Interaktiot on luokiteltu kahdella tavalla, joissa käytetään neliportaista asteikkoa kuvaamaan interaktion vakavuutta. Kirjain osoittaa vakavuusasteen ja numero näytön vahvuuden. Tässä esimerkki vakavimman luokan yhteisvaikutuksesta, eli luokassa D, jossa tunnusväri on punainen. Tulkitaan koodi D4 selväkieliseksi. D osoittaa vakavinta interaktioluokkaa ja numero 4 kuvaa interaktion merkittävintä näytön astetta. Muista, että koodit menevät näyttövahvuudelta juuri toisinpäin kuin lääkärin käsikirjan näytön asteluokituksissa. RiskBase ilmoittaa lääkkeiden yksittäiset haittariskiarvot numeroina. Samalla taulukoidaan tieto kokonaishaittariskistä vasempaan kenttään kirjainkoodeilla. Huomaa, että kirjainkoodin avulla lääkemäärän kasvaessa ilmoitetaan haittakuorman lisääntymisestä. Oranssi D-kirjaan osoittaa suurinta riskitasoa. Tietoa löytää kätevästi hakutoiminnon avulla. Tässä esimerkissä selvitetään kahden lääkkeen välistä interaktiota ja haittakuormaa. Kirjoita muutama alkukirjain ja tietokanta tarjoaa sopivia lääkevaihtoehtoja. Hakupainikkeella saat esille tuloksen tietokannasta. Tässä esimerkissä on kyse interaktio, mutta RiskBase ei ilmoita haittakuormaa. Interaktion tiedot saadaan esille lääkeyhdistelmää klikkaamalla. Tällöin avautuu kenttä, jossa ovat yksityiskohtaiset tiedot interaktiosta. Nyt esimerkki, jossa tarkistetaan ensin nykylääkitys, joka on parasetamoli ja omeprazoli. Tuloksessa ei ilmene interaktiota eikä myöskään haittakuormaa. Kun mukaan lisätään doksisykliini, on InkSbasen mukaan tarpeellista ottaa huomioon lääkkeiden kokonaisuuden yhteisvaikutus. InkSbase sopii myös yksittäisen lääkeaineen interaktioiden selvittämiseen. Tuloksena saadaan esille listana siihen liittyvät interaktiot. InkSbase sisältää myös ravinto- ja nautintoaineita. Mukana ovat keskeisimmät interaktiot, joista on selkeä tutkimusnäyttö. Analyysissa niitä käytetään kuten lääkeaineita. Myös tupakointi on mukana. Lääketurvallisuutta voidaan varmistaa myös lääkkeiden haittavaikutusanalyysillä käyttäen tietokannan RiskBasea. Tässä esimerkissä on mukana antipsykootti risperidoni. Yhden lääkkeen analyysissä saadaan kuvan haittariskitaulukko. Vaikutus sydämen kuuteen aikaan on riskitasoltaan 1 eli lievä. Haittakuorma saa kirjainkoodin A. Kun haku tehdään useammalla lääkkeellä, saadaan kokonaisarvio haittavaikutusten riskitasosta. Litiumilla riskivaikutus kuuteen aikaan on samoin luokkaa 1 eli lievä. Kokonaishaittaluokitus nousee tasolle B eli lievästi suurentunut. Jos lääkityksessä olisi mukana vielä antibioottina azitromysiini, muuttuu haittaprofiili oleellisesti. Haittariski on ylimmällä tasolla D, eli on merkittävästi suurentunut. Tässä avataan esille D-luokan haittamäärittely ja sen ohjeteksti. Huomaa, että tarjolla on etsi korvaava valmiste. Sillä voi hakea soveliaampaa vaihtoehtoa lääkitykselle, johon liittyy haittavaikutusriskejä. Vaihtoehtojen koodivertailu on helppoa. RiskBasen luokat kuvaavat riskitasoa, joten oranssi koodi D on varoitus haittariskistä. Sen sijaan InkSbasen punainen koodi D varoittaa vakavasta interaktiosta, jonka perusteella lääkeyhdistelmä on kontraindisoitu.